Lähdetään kuuntelemaan lastenpsykiatri Jari Sinkkosen luentoa. Mitkä on fiilikset? Odottavat. Hienoa, katsotaan mitä täältä tulee. No mitä jäi mieleen Sinkkosen luennosta? Periaatteessa ilo puuttuu vanhemmuuskeskustelusta tällä hetkellä kokonaan. Eli tämä on aivan mahtavaa ja mukavaa hommaa. Ja liikasuorittaminen periaatteessa pois. Nauttii kasvatustyöstä ja niistä hetkistä lasten kanssa. Kiintymyssuhdeteoriakin on nykyään jo aika tuttu kaikille, niin nyt sitten toivotaan tarkkoja ohjeita, että miten tämmöinen kiintymyssuhde tuotetaan, mutta kyllähän Sinkkonen nosti vaan sitä, että tarjotaan tukea ja turvaa ja huomioidaan lapsen tarpeet ja muuta. Ja hänen mukaansa lapsi luo yleensä yhteen henkilöön, yleensä äitiin, vahvan kiintymyksen ja pikkuhiljaa sitten se alkaa laajenemaan vuosien varrella siitä. Ja toki siellä ympärillä on ne muutkin perheenjäsenet, mutta yhteen lapsi vahviten leimautuu. Keskitien löytäminen, että kasvatuksessa ei ole kyse pingottamisesta ja täydellisyyteen pyrkimisestä. Ihminen on biopsykososiaalinen olento, että jokaisen kehitys on yksilöllinen ja se etenee omalla ajalla, eikä sitä voi mitenkään nopeuttaa. Tietenkin voi ehkä tukea. Paras mun mielestä on tämä, että mikä se kasvattajan tehtävä on. No se on tukea sitä lasta ja nuorta tunteiden säätelyssä. Eli sinä kasvattajana olet vähän niin kuin ongella koko ajan ja sieltä välillä tulee sitten saalista tai sitten ei tule, mutta sun pitää olla aktiivinen ja osallistua sen lapsen ja nuoren arkeen ja kysyä mitä kuuluu. Mutta älä tarjoa mitään valmiita malleja, oli tavallaan se, että esitä enemmänkin kysymyksiä ja keskustelee. Ja sitten on tiettyjä asioita, mitkä kuuluu vanhemmille ja kyllähän ne rajojen laittamiset on niitä. Samalla tavoin koulussa, vaikka ollaan Terian ilmiön äärellä, niin kyllähän me koulussa ollaan sosiaalistumassa tähän yhteiskuntaan. Niin siellä ei tai leikille on aikansa ja paikkansa, mutta silloin kun ollaan tunnilla, niin silloin ollaan oppimassa niitä asioita. Mutta tärkeintä on se, että jokainen on hyvä vanhempi ja varmasti tekee parhaansa omalla tavallaan ja haluaa hyvää. Harmi, kun ei kerätty olemaan koko luentoa siellä, mutta täytyy tutustua kirjallisuuteen tästä sitten vielä lisää.